ihan uudella CD:llä niin My Diary of Songs, jossa on myöskin mun omia tekstejä ja pitkästä aikaa moneen vuoteen en ole tehnyt levyä, missä on myöskin omat tekstit. Tarinoita tulee tämän illan aikana siltä levyltä ja vanhemmilta, ja jotkut kappaleet eivät ole ollutkaan levyllä, ainakaan vielä. Seuraava kappale on kaukaa menneisyydestä. Sen nimi on River tai Joki. Ja se vuorostaan oli ensimmäinen kappale ensimmäisellä levylläni ikinä vuodelta 1973, We Are What We Do. Siinäkin oli kaikki mun omia tekstejä.